kyytinne, herra. Enhän mä nyt tosissani. Jumalauta! Koko bussi lentokone. Lentokone! You look lonely. Sitten tuupi pakon juokse kannabista. Anna kauden käydä luo. Kortit aukee! Anteeksi! Anteeksi! Ei, kiitos vain. Jumalauta! Syntynyt on varka nyt sen selväksi teen. Laitetaanko tää YouTubeen? Tein kassatin vittu hiljaa muija turve. Kylpyy. I just gotta get my dick sucked. Vittuilupuhelin. Seiso. Ulos täältä! Come on! Joko se nyt loppuu?